Hei! Tervetuloa Sovelto Easy-koulutuspalveluun. Sovelto Easy-koulutuspalvelun käyttäjänä sinulla on vapaa pääsy kouluttajavetoisiin tietotyön tehotreenit online-koulutuksiin. Käytössäsi on myös laaja videokirjasto sekä Sovelton webinaarit ajankohtaisista aiheista. Johdatan sinut nyt Easy-palvelun käyttöliittymään. Ajankohtaista osiosta pääset Sovelton webinaareihin, blogeihin sekä YouTube-kanavalle. Easy-palvelun käyttäjänä saat uusista webinaareista automaattisesti kutsun sähköpostiisi. Etusivulla tiedotetaan myös videokirjastoon tuotetuista uusista videoista tai muista ajankohtaisista asioista. Seuraavaksi esittelen sinulle videokirjastoa. Etusivulta näet videoiden sisältökatalogin. Klikkaamalla Katso kaikki saat listan kaikista aihekokonaisuuksista. Videot ovat kestoltaan 1-5 minuuttia ja vievät sinut pala palalta kohti tehokkaampaa työtapaa. Aloita opiskelu valitsemalla opintokokonaisuus. Katso kokonaisuuden kaikki videot alusta loppuun tai etsi tarvitsemasi yksittäinen video. Videon voi suurentaa koko ikkunan kokoiseksi ja ESC-painikkeella pääset pois koko näytön tilasta. Videon voi pysäyttää, kelata eteen tai taaksepäin ja säätää äänen voimakkuutta. Kyseisen kokonaisuuden seuraavaan videoon pääset nuolesta. Voit merkata itsellesi tärkeimmät videot muistiin lisäämällä videon omaan opintosuunnitelmaasi. Tutustutaan seuraavaksi Easyn navigointipalkkiin. Ensimmäisenä on opintosuunnitelma. Täältä löydät äsken lisätyn Teams-videon. Voit lisätä opintosuunnitelmaan myös opintokokonaisuuden ja aikatauluttaa sen kalenteriisi. Voit myös lähettää itsellesi muistutuksen sähköpostiin. Suorittamasi sisällöt tunnistat vihreästä renkaasta ja keskeneräiset punaisesta. Oma profiili. Omassa profiilissa voit käydä lisäämässä kuvasi ja vaihtamassa salasanasi. Online-tehotreenit. Easyn tietotyön tehotreeneihin pääset ilmoittautumaan täältä. Etsi listasta treenit, jotka auttavat sinua arkityössäsi. Tehotreeneissä pääset asiantuntijan johdolla kuulemaan ja harjoittelemaan tietyn työkalun tai ominaisuuden hyödyntämistä. Voit valita itsellesi sopivan ajankohdan ja ilmoittaudu. Kannattaa ilmoittautua useaan tehotreeniin samalla kertaa, jotta saat treenit ajoissa kalenteriisi. Olet saanut sähköpostiisi Easy-käyttöönottoviestin, jossa on etukoodi Sovelton verkkokauppaan. Syötä etukoodi ja siirry kassalle. Saat osallistumislinkin sähköpostiisi. Hakutoiminto auttaa sinua, kun tarvitset täsmäapua johonkin yksittäiseen ongelmaan. Kirjoita vaikka hakusana palaveri. Kun sinulla on kysyttävää, olemme kuulolla. Päivystämme työaikaan. Muuna ajankohtana voit jättää palveluun kysymyksen ja vastaamme sinulle sähköpostitse. Näin otat tietotyön välineet haltuusi Easysti.